Joo, terve vaan teille kaikille. Me ollaan taas täällä takaisin. Pelaamassa ihmeellisää Minecraftia. Totta, Todella ennen. jengillä. Legendti ja Sparmies 12. Minähän täällä niin kuin aina. Lähdetäänpä nyt tutkimaan se Sakrin paikka, mikä täällä oli. Kerro tonne. Näntäkö minä justi sitä, että täällä ääntelee pituusti spiderit. Etäpä sinne joku soisti, mä rupean tappaa niitä. Helvetti, kun tää hyppää automaattisesti ylös. Tuuka tänne. Sittenkä jos minä otinkin sen pois sen automaattisen hyppyyn, kun minä haluan hyppää normaalisti. Pitäkään yleensä hyppinyt. Ja mä spämmäsin. Ai, siellä oli zombikin! Mua on auttonäälyä kova, onks tää hardilta se, kun saatan. Diisillä. Vittu tuntuu niinku olis hardilla, saatana. Ei saatana! Mä saat hoitaa muut. Joo, minä tässä paloista vähän tätä tunnelikoiden tulee tätä ihmätin montusta. Katos tekee! Ai saatana. Älä käy ja pistä äkkiä se soikkuu tohon. Ai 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 ai. No, satulla leipää ja muutama stringiä. Luita! Mitä helvettiä? Nää arkut on. Ei nyt kärpäne vittu sinne on kahdet saatanan märrää. Tänä yks kärpäne pärrää tossa noka edessä sillä lailla, terve! Niin sillä lailla iso silmä sinä, että ai minä olen tässä kärpäne, se ei voi tehdä mitään. Sinä vaan, että voi vittu se on kärpäne saatan, minä haluan toppaa sinut. Ne tuolla muuten nyt katossa siellä pakko. Miten kyllä pystyy edes olla tuolla katossa, kun täällä on valoa? Niin sitten tuo lepakko on tulla katossa. Siis katoppa. Ja heipää hei! Toi kuuluu läpi miljoona kertaa sen. Lege. Tupu katso. Mitä? Täällä on sekä on valostettu tämä paikka, niin miten tuo yksi lepakko pystyy olemaan tuolla katossa, vaikka täällä on valostettua aluetta? Olemalla. Olemalla lepakko. Me ollaan todellakin toisin sanotaan iskettu rauta suoreen. Täällä on niin perkeästi rautaa. Tää on soittu jätkä. Valaisin. Joo, mulla on vain 3 soittua ennen. No. Sattuko tulee puuta mukaan? Joo, sattumata on mukaan. Täällä on myös hiiltä. Vähän tarvii crafting table. Mulla on ihan lankkuina. No, ja tikkujakin mä tarvin. Mulla taisi olla myös tikkuja. Ei ollutko. Mutta minä voin väkertää. Autetaan pois. Haatana. Niin, mä heitä kahden crafting table ja tikkuja. Minä tein tässä näitä soistuja. No mut mun täytyy tehdä pikki. Ja. Tosi sanottuna mä tein niistä kaikista puista tikkuja. Fofakaa. Tää on elämä ja täydeltä yllätyksiä siinä suhteen, kun vittu kun minä unohdin, että piti tehdä se crafty tableikin myös. Mutta minä vahingossa remppäsin tuon shifti pohja, niin minä tein vahingossa se täyden laita tikkuja. Fucker. Saatana. No, se on kiva, kun täällä on skeletoni ja vitu spideri ove edes. Joo, helvetti. Tää ei tämmöset ehkä tietää paikan, missä tämä paikkamme on. Ehkä jotenkin. Elä nyt tipu sinne monttuun. Toi skeletoni voi aiheuttaa ainoastaan ongelmia. No skeletoni aiheuttaakin tässä 1.10 vähän enemmänkin ongelmia. Juokse!
parempi kuin tai jotain harmeja tängi. Joo, se olisi. Se olisi vaikka päivän tehtävä. Haetaan sängyt. No täällä on sunkin kamat ja siellä on myös spideri. Juoksen skeletoni noin. Tuu tänne. No otan kuulen kamani ensin. Tuolla on creeperistä. En mä oo tosiaan. No. Mä en paita kohta linjalle, elikkä perpei. No niin, takasi. Run, my friend, run. Mitä helvetiä nyt se löysi? Saatana, mä voin vetää katsoa tavallakin sitten seuraava video. Pitää ehkä restartata tuo Minecrafti. Ai saatana! Tapas se! Mä kuolen, mitä ei seuraavasti osuva. Nyt voitais tehdä vähän... Hei muuta, tossa tulee tuo. Kyllä sä tykkäät muutakin jousuttaa. Jep. Tää on sitä Minecraftin elämää toisin sanottuna. Shut up! Nyt vaan haukututtaa jokin vaan. Joo, sen kyllä huomaa. Ja tulla on kyllä ilkeä sellainen mukava pikku creeperi kyttelee tulla ulkona. Älä valmistele armoreitti. Joo, vois alkaa itsekin valmistaa. Ihan toisin sanottua turvallisuuden vuoksi. Ei siinä mitään niinku tää sun äänes menee välillä kovaks ja välillä se liian. Ai. Ainakin videossa se kuulostaa ihan normaalilta. Joo, mut sit taas yhtäkkiä se kovenee ääntä tässä kypepuolella. Jaa. Tuntuu melkein niinku tarvitsis vaihtaa varmaan Discordin. No joo, mulla pitää muutenkin asettaa se. Muuten me... Tässä videossa voisi tehdä paljon isomman tällä kertaa. Ettei pelkästään se 11-12 minuuttia. No, joo, tällä kertaa tehdään, mutta viimeinen oli häiriö. Joo, ja minulla vahingossa meni headsetin pois päästä. Joo, mä huomasin, koska mun ääni kuuluu. Se kyllä varmaan videollakin kuuluu ihan selvästi. Niin, tuolla on zombi. Sitten seuraavaksi haetaan puuta. Tuolla on zombi, mä pelottaa. Iskä, tuolla on zombi, se pelottaa minua. Sitten kun ne työkalut. Että mullakin olisi vähän parempaa työkalua. Nyt pitäis vaan siitä harjasta tehdä paremmin. Mä menen hakee puut. Mulla ei kyllä kirvestä, mutta haluatko tehdä mun kirveksäkki? Voin minä tehdä. Minä tein sulla nopeasti tuo kivikirve. Juu, se riittää, kun mä menen hakkaan puut. No onneksi tuossa lähellä on tuo puu. Älä. Tos. Se vieressä on. Ei oo. Run! My fucking friend. Se on kyllä normaali, mutta silti tuntuu siltä, että pikkusen vähän... Minecraftin laka. Mulla pitää katsoa tämän Sherlockista. Tapoin kirveellä pitää tehdä vahinkoa. Joo. Ja katsoin myös tehdä tuo ovi, että se olisi paljon parempi, niin ei tarvitse käyttää koko ajan tuota tilttiä. Arvaatko just, että mä just sen takia hain puuta? No se on hyvä. Ei nyt laita hakkaa sitä pois. Miksi? Turvallisuuden vuoksi. Niin, että kaksi hovea, että pääsee toisesta tuonne kiinni ja sitten tuonne kiinni perässä. Mä vois mennä sitten siinä aamulla ja voitais lähteä... Ei ole auki! Oliko se zombi?
zombi. Joo, kuulostaa vähän zompelta. Miljoona niitä. Kyllä, se ei ainakin selvästi kuule sitten. Pitäis ruokaa vähän tulee. Hello, my lovely friends. Meillä on sitten kaikki ovat kiinni. Säätänä nyt tulla kahdesta suunnasta takkaa. Jumpit on siinä, se just jo perulaisia, kun ne tulla kahdesta suunnasta. No nyt on kolmesta suunnasta jo. Olen sitä iloinen, että sulla on sitä harska, niin pystyt sen hengissä. Päiväkin tulee jo. Näin. Niin voidaan lähteä etsimään niitä lampaita. Minä etsin sillä välin minulle itselle sen hevosen, jos minä löytäisin. Joo, mun tarvitsisi vaan löytää itselläni tota kanoja ja tosi, että täytyy löytää vinkki. Jep. Niin, ja totta kai meidän pitää myös laittaa niitä lampaita. Jep. Tuolla olikin sikoja. Mä lähdin etsimään. Minä löysin lampaan. Hei, hei, muuta. Minä voisin tehdä kaksi rautasta sakset. Sais vähän enemmän villaa sitten, ettei tarvitsisi telottaa sitä lammasta sen tai hengiltä. Niistä on ruokaa! Hä? Niistä on ruokaa. Täällä on miljoona lammasta. Minä just mennä siihen hommata keritsemät. Lähteä kerimään niitä lampaita. Minä jätän tuo toisen oven auki, kun toinen on kiinni. Mutta yöllä molemmatkin. No varsinkin yöllä. Jos menee pihalle, niin silloin toinen ovi pitää olla auki. Jos tulee vihainen, lähtee takaisin. Mulla on jo itselleni ainakin sänkymateriaali. No minäkin taas just hakemassa lampaita. Mutta täällä on vaan ongelmalla tuo creeperipoika. Mullakin on ollut sänkytarpeet. Ei siinä niinku mitään. Tää jätkä just sanoi niinku mun skininimeni. Skininime. Creeperboy. Näin jo. Wii. Tuo tänne krippi. Otetaan matsi. Pari muualla. No se jää päätikö osata siihen. Hälläkö väliä? Siis kuinka helvetin paljon lampaita täällä nyt on? Siis me ei löydetty yhtään lammasta. Nyt täällä on saakeli tosina niitä. Tapa. No vois tappaa. On täällä myös possuja. Ai. Ei jysähtänyt heti. Joo, ei yhtä jysähtänyt, kun kuuluu tuolla videolla, että gripperikosaat. Ja mihin se possu karkas tuolla? Tuohan tänne. Ouch. Löin oma noka edes, saatana ove. Joo. Ja mulla oli chunkit latta. Ja minä kuulen zombi. Ja skeletoni. Et mä alkaa pelottaa. Minä kuulen sängy. Jätkä kuulee sängy. Niinku mulla sängy. No joo. Siis herra jumala, että täällä ei ole mitään hevosia. No ei niitä ihan näin alkuun jätä. No ei. Mä ajattelin, että jos minä saan itselle rävyyri, niin olisi vähän nopeampi pätkä pakko. Aa, sekin on paremmin, kun sillä saa kuljetettu tavaraa. No joo, sekin olisi parempi. Tuo asia hevonen. Molemmat. Näitä vielä ihan näitä chunkia. Kyllä mä chunkit rekenaa. Hei, mä just tapoin miljoonan zombia sinua meitä talon ulkopuolella. No joo. Nyt mä hakemaan. Täällä varppi Enderman. Varppi. Ohpa. Mistä tuo tohtule sanoo sillä lailla, että mä tarvisin apua vähän. Kevyt motiv vasta siinä. Niinhän se on. No niin, ja minä näppäsin itsellä
yhden oven kiinni. Sain nokkani edestä. Löytyy sulla muuten puuta. Joo, Ingvissä. Juus, juoksemassa siinä taloon. Joo, no, minä käyn myös metsuramassa puuta, kun minä tein itsellekin kirveen. Homma vähän enemmän puuta. Eikä meillä ole kunnon puuvarasto. Niin, katsotaan heti, että kun minä lähden puuta hakkaan, niin minä löydän heti hevosen. Perushomma. Perushomma siinä suhteen. Perussitti. Perus. Ovi pois, Invi! Perushomma siinä suhteen, että sulla on ovi ja Invi. Ovi ja Invi. Mitä saatko tuon? Grafikat hienoks näkis missä nuo. Onks on ketä olet tuon? Rupatsa sitä puun metsuron tässä. Tätä varmaan saa se saatana. Yks on matsa syy puu yhden hakkaukseen. Niin pitäisikö. Niin täytyis muuttaa tää vähän tätä. Niin pitäisikö. Muuten jaksa. Ei jaksa. Vetää legitin. Jep. Mä en pelaa koskaan legitin. Paitsi servulla. Aina sen servulla legitin pelata ja nyt on ainakin puuvarasta tää tarpeeksi. Joo, mulla on 12. Mulla on 21. Korjaan, mulla on 16. Ja taas meillä oli tuo ove kiinni. Se on kyllä harpillista, kun meillä mitä nuo ovet kiinni, niin itse meni noka edestä. Iron. Mä joo. Eikö täällä missään yhtä ole hevosta? Tuolla on ainakin lehmiä. Siis miksi ei voi olla yhtä ainutta hevosta tällä lähistöllä? Ja nyt sit vaan tulee joku sanomaan, että milloin me tarvitsi apua? No joo, se olisi sitten toivottu. Ei toivottua. No semmonen moro. Nyt meni hermi. Jep. Enkä mä mukaan vaimaa saa viettää kun viikot jopa vittu 6 aikaa aamussa. Tänä 3 asti töissä. Joo. Joo. Eikö mä jumalauta saa lupaa? Ja kun viikonloput vois pitää edes rauhaa. Tuosta tuolla ne tuonta tommoni ja tuonta tommoni. Tuo menee tuohon. Tuon. Miks mulla on vituisia puupitti? Erittäin hyvä kysymys. Kannata vastata. Tää puuta pitää ottaa stackia. Niin, se oli aika hyvä kysymyskin. Perkele nyt. Meni nyt vaikeeks tänään taas. Täällä vaan ainoastaan juoksee nämä jänöiset. Ja täällä oli lisää lampat. Muuten, legendi. Tiedätkö, yeah. Minä justi löysin? No? Savannikylä. Tavarat mukaan vaan. Vai otanko mä täältä tavarat mukaan, mä tuun sinne päin? No, otan tavarat mukaan. Nyt tuu tänne päin. En oikein tykkää tässä punaisesta sävystä, mitä näissä talossa on. Varsinkaan punaisista ovista. No, me voidaan jatkaa sieltä siitä eteenpäin vaan. Katsotaan saaks mä kaikki tavarat tuntua, noi tavarat. Niin, mä luulin, että oliko tuo jossa sakeli valkoinen hevonen, mutta eikö se olikin sakeli lammas? Mikä? Noi voidaan jättää pois, noi voidaan jättää pois. Noi voidaan jättää pois, noi voidaan jättää pois, noi voidaan jättää pois. Leipä otetaan mukaan, ruuat otetaan mukaan. Toi ainakin otetaan. Mistä helvet
nyt ollaan ainoastaan lampaita. Miksi ei voi olla hevosia tai aasi? Helpottaisi elämään huomattavasti paljon paremmin. Koska ei niin. Mihinkä suuntaan sä mahdot jatkaa juosta? Sitä meidän talosta tänne ovista katsottuna vasempaan suuntaan. Kertoo, jos sitä nyt suuntaan, niin mä juoksin. Ylös on. Mä tuun suoraan hinta. Aivu. No voi sun. Pidä, annapa koordinaatio. X on miinus 178. Joo, Z on 180. Tuonne. Juu, mä tuun tähän. Tää on kyllä aika melkoinen kylä. Otin vaan. Melkein kaadoin Minecraftini. Joo, älä. Painoin vahingot melkein alta 4. Voi nyt jumalauta. Ehkä tää pitäis parkkorata. Pitun vuoren ylös. Saatana. Joo, kyllä menee. Voi helvetti. Ja se kyllä kuulee äänet pystykin. No helvetti, kun tää kuoretta perseet. Voi tuhannen. No nyt on tulossa vielä yökin vielä. Juu, mä kerkeis. Niin, miinus jotakin. 158. 178. Ai, se oli niin paljon. Ja sit oli jo, mikä se oli toi zeta? 280. Tää vittu. Noi jo. No tässähän se on se kyllä. What up my friend? Missä sä edes oot? Mä en näe sinua. Ala, ala. Ai tuolla. Aleta nukkua. Mitä se on? Kyllä, mitä se oot? Mä en oikein näe sinua. No kun minä en kattonut alas. Aloita joku kyläläistä kämppä ja sitten aleta nukkua. Täällä alkaa tulla pimeä. Jep, jep. Joo, iso. No tuo on paljon parempi nukkumispaikalle. Kysymyksessä on se, että vielä mitenkään sinne helvetin pääsee ylös. Jätkälä joukko. No minä olen tarkoitus kyllä aukassa. Joo, no mä kaverit voisit kyllä tätä hengää. Meidän talo. Meidän talo. Mitä helvettiä? Me ei haluta meidän talousamme kasvavan puita. Haistapa paska. Jätkä vei mun sänkyni. Eikö sä ottanut minun sänkyä? No et sä oo tehnyt sänkyä. Tein jo. No. Helpas. Oho, kato. Se on ihan yli 24 minuuttia video, eli no, se olisi kyllä toisin sanotaan aika sanoa näkylään. Seuraavalla Minecraftin videolla se olisi paremmin 12. Mä kiitän ja kuvittaa. Se on moikillis, moi!